Seuraavaksi Aluppella Five Nights at Freddy! Terve kaikki. Te olette halunneet, että minä pelaan tätä peliä, vaikka minä en halua pelata sitä peliä, mutta... Mennään nyt leikkimään. Nyby game. No, mulla on onneksi se hyvä puoli, että mä tiedän mitä tässä tehdään, niin mulla ei tule sitä, niin kuin sitä alkupelotusjuttua. Joo, skiffaa. Mä tiedän sen, että ne aikoo tukea, mutta siihen pukuun, missä on paljon nauloja mun naamassa. No vielä ei kaikki tuolla. Check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary. Gotta conserve power. Alright, good night. Käännyt kamera. Joo. Mutta niin vielä mut tekemistä, kun katsoo tätä. Nyt mut tulee sellainen pieni niinku... Eikö sehän paskat housuu, että mä oon niinku liian rento. Pian tapahtui jotain, mitä mä niinku... Kun mä vaan silleen, tässä ei tapahdu mitään. Niitä on kolme, eiks niin? Nää kolme. Ne on vieläkin tuolla. Lopu. Okei, toi kamera ei toimi enää. Toi kamera ei toimi enää. Okei, mun kamera ei toimi enää. Okei, yksi on kadonnut. Se on jossain. Okei, se on tossa, se on ihan lähellä jo. Voi paska. Ekan illan mukaan minä olisi nolo. Ja kun sit kun se ei näy enää tossa kamerassa, niin sittenhän se on tossa ovella, eiks niin? Muut on tuolla. Se on tossa. Joo, sä oot siinä. Dum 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 dum. Dum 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 dum. Okei, nyt se ei toi mitään. Mitäs mun pitäis sitä niinku forever kiinni nyt? Se lähti pois.
se ei lähtenyt pois. Nyt mä tiedän, missä se nyt on. Missä se nyt on? Mä kuulen ääniä. Ojo kuus. Ojo kello kuus, please. Mä en uskalla katsoa tonne kameraan, koska sitten tulee silloin just tänne. Vai mitä? Sitten tulee. Sitten tulee jumpscare. Mä en tykkää jumpscarista. Pitäis mun kattoo sinne? No! Ei! Pupu ei! Mä en uskalla. Kauhea kolina! Yes! Mikä? Toi oli jo tarpeeksi pelottava multa ensimmäinen. Mitä se lähti nyt jo? Onks toi? Hello! Molemmat! Tiedä, mistä sähköt kuuluu. Voidaanko me pelata TF? Mä voisin posauttaa pari scoutin aivot pihalle, niin se rentouttais mua hyvin paljon. Mä en tiedä, missä se on se. Valo pois ovikin. Onko se vielä siellä? On. Missä on se toinen mennyt? Ei sit vaan lähde sieltä pois. Ole sit siellä. Ankka juttu.
Täällä on joku. Ei se tuolla tekee. Jos se on tuolla, niin silloin se on lähtenyt täältä pois. Selvä. Se ei ole enää tuolla. Se on täällä. Selvä. Mä en vieläkään tiedä, missä se toinen on. Saanko mä sammuttaa ton tuulettimen, niin mut menee vähemmän sähköä. Ei kameraa! Mulla ärsyttelyä hoitaa eri klikaat, kun pistää hiire siihen päävahingossa. Kamerta aukee. Pekkoliina. Mitä sit jos mut loppuu virta? Vittu! Mikä paska toi oli? Miksi se tuli tohon tolleen? Tarkoittaako, että mä oon nyt hävinnyt? Et se on täällä jo. Mä kuulen sen musiikin, eli pian se jumppaa mun naamaa. Mä menen tän jälkeen sit suihkuun, mä hikoilen niin vitusti. Pitäisikö mä katsoa nyt kameroita? Mä en tiedä. Mä en halua katsoa kameroita, mun menee akkuukin turhaa ja kaikkea. Okei, se on pois. Jotenkin hämää toi, että toi punainen silloin kun se on. Tää oli liian nopee. Tää oli oikeesti ihan paskaa. Sä vaan juoksi sieltä. Ei siihen voi ehtii.